isä pauhata Rauman murtest, Rauman kielest, niin kyllä mä siitä jokunen sanoo, tarvittis tehdä, kuin se on alkussa. Tehdä siitä selkoa ihan yhtäkkiä tuossa. Niin, niin kattokkaasti 1800-luvun alkupuolella, nämmöisen korkeamman virkmiehen ja vähän suuremman fiskaali niin pauhasiva. Dosentti ja apteekkari ja niin, pauhasiva vallan ruotin kielelle. Ja sitten semmoinen tavallinen köyheväki, en mä nyt tahdoisi sanoa, että vähän niin kuin Teemut jotain päin, niin solkas vaan jonkun sortin suomi. Mm. Ja kotei nämä kaksi sakiruven toissijas millään ymmärtämäni, he kehitivät näistä kahdesta yhteisen kielen ja näin saatti Rauman kielen. Niin, niin. Mitä teikö sitä sanottuksi vähän niin kuin vai kökruotiksi, niin se on semmoinen halventava haukkuma nimi. Mutta sitten kun otti tämä Rauman kiel saat niin kuin reedaha ja sen se uskoi, että se niin kuin pelasi, niin sitten nuo vähäisemmät kielet, niin kuin enkelska ja franska ja tämmöiset sai vaan alku niin, siitä. Niin, Rauma on kaikki saivat saivat hyvin höyden siitä, mutta sitten jäi, jotta sanan räppei vielä ylitte, jotta sanan pätki ja tavui ja bokstaavei. Tomi, bokstaavei. Niin, silloin tarvita. Ei niillä ollut mitään virkkaa. Mutta kyllä myöhemmin oli ja löydys niillekin käyttö. Niin, tiedättekö mitä? Mitään? Niiltä tehtiin. Porilaisilla oma murreen. Saatti niistä sananpätkistä. Niin, no sitä varten ei sit se sukkeleve sitten tullut. Niin, katko se huomakin, niin. Sinkko, tiedätkö sä menneen ja tulleen, niin ne venuttaa, että kun ei ole bukstaaveja niin paljon, niin täytyy niin. Venuttaa sitä. Tosi, sit se on tosta se nyt johtukin. Joo, no, ei mitään.